Marttyyrien ääni on mainottua seurakuntaa palveleva yhdistys. Tervetuloa Marttyyrien ääni podcastiin mukaan. olemme siirtyneet virallisesti kesän puolelle. Olemme kesäkuun neljännessä päivässä, joka on perjantai tuttuun tapaan. Perjantai on siitä kiva päivä, että silloin alkaa viikonloppu ja silloin myöskin julkaistaan uusi Marttyyrien ääni podcast, jossa monta mielenkiintoista aihetta on aina esillä tai toivottavasti on mielenkiintoisia aiheita. Vaikka tämä aihe on joskus tietyllä tavalla aika voimakas, niin kuin negatiivisellakin tavalla, niin totta kai tässä sitten ne voitot on myös suuria, mitä vainotun seurakunnan kohdalla saadaan kokea. Ää, ei tällä viikolla, vaan viime viikolla meillä oli tosi mielenkiintoinen Vartti Vainotuille ohjelma, jossa meillä oli haastattelussa kaukasukselta Marvan, joka on marttyyrien äänen eturin ja evankelista, eturintaman evankelista, siis, ja tuota, suosittelen, että me ihmeessä katsomaan sieltä meidän YouTube-kanavalta, siellä on nauhoitteena se viime viikon varttivaino ohjelma siinä mukana, päätoimittaja Ilpo Jokimäki, toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen ja sitten Marvan sieltä kaukasukselta, se on tosi innostava ohjelma, käy ihmeessä katsomassa. Ja muistutankin teitä kaikkia siitä, että Vartti Vainotuille ohjelmat tulee joka tiistai kello kuudelta sitten Marttyyrien YouTube-kanavalta sekä Facebook-kanavalta tai Facebook-tililtä. Noin molemmat sä löydät, kun meet Marttyyrien YouTube-kanavalle esimerkiksi, ja siellä sitten kuudelta joka tiistai alkaa live-lähetys, jossa kommentoit sinne tai jotain vastaavaa, niin sehän sitten näkyy siellä meidän live-lähetyksessä. Joten se on erittäin semmoinen mielenkiintoinen formaatti, joka, joka on teille kaikille semmoinen yhteinen, että sinne kun osallistuu, niin sieltä sitten pääsee mukaan näihin meidän live-lähetyksiin. Tarkoitus ei ole vaan meidän puhua, vaan saada teidät kommentoimaan mukaan, koska sehän tuo sen yhteisöllisyyden tähän, mitä me kaivataan, että tämä ei ole vain meiltä teille, vaan me yhdessä autamme vainottua seura kun me yhdessä rukoilemme vainottujen puolesta ja niin edespäin. Meillä on viisi uutista tällä kertaa tämänkertaisessa kertaisessa Marttyyrinäni podcastissa. Ensimmäinen näistä tulee Kiinasta ja täällä kerrotaan seuraavanlaista asiaa. Vankeustuomionkin kärsinyt pastori Yang Hua on hakattu poliisiasemalla sunnuntaina 23. toukokuuta. Elävät kivet kotiseurakunnan kiinaksi Huoshi-seurakunta Tämän seurakunnan pastorina toimiva Yang Hua oli aikeessa käydä tapaamassa kristittyä Gindaon kaupungissa maanantaina 24. toukokuuta. Viranomaiset saivat tietää suunnitelmasta ja ilmeisesti tarkoituksenaan estää häntä suorittamasta vierailua, hänet hakattiin poliisiasemalla. Hänen pahoinpitelijäänsä oli siviiliasuinen henkilö, joka väitti olevansa seutukunnan poliittisten ja oikeudellisten asioiden komitean edustaja. Paikalla oli myös kolme muuta viranomaista. Pahoinpitelyn jälkeen pastori kuljetettiin ambulanssilla paikallisen sairaalan ensiapuun. Hänellä oli naarmuja korvassaan ja kaulassaan sekä tinnitystä. Lisäksi hänellä oli jo aiemmin esiintynyt äh, tulehdus, joka nyt uusiutui. Jan käy läpi lisää terveystarkastuksia lähipäivinä muista häntä rukouksiin. Yang Hua vapautui vankilasta kesäkuussa 2019, oltuaan vangittuna kaksi ja puoli vuotta valtion salaisuuksien vuotamisesta. Seurakunnan toinen pastori Su Tianfu tuomittiin toukokuussa 2018 vuodeksi vankilaan. Tuomion täytäntöönpanoa lykättiin kahdella vuodella ja vankeuden jälkeen seuraa puoli vuotta kotiarestia. Ennen vankeuttaan antamassaan video haastattelussa, Hua kertoo ajattelevansa, että vain on Jumalan asettama koe, jolla todelliset kristityt erotetaan muista ja joka tekee kristityistä vahvempia. Eli tämmöinen hyvinkin akuutti uutisointi ja rukousaihe ja pyydänkin todella muistamaan Jeesuksen nimessä rukouksin pastori Jangia, joka kärsii te te niinku kovista terveysongelmista ja ja tämä on se puoli, mitä me ei aina un, niin kuin muisteta, että, että ei ainoastaan, jos joku on vankilassa tai muuta, vaan on kova juttu, jos joku on vankeudessa terveysongelmien kanssa. Kuulisi siihen takata paljastettukaan, että mulla on, mä oon saanut elämässä olla aika terve, mutta mulla on ollut hammasongelmia aina ja niissä kipuja aina aika ajoin. Ja, ja täytyy sanoa, että mua kosketti kerran, kun Kiinasta julkaistiin uutinen yhdessä vainotusta pastorista, joka joutui vankilaan ja kerrottiin, että hänellä oli kovia hammassärkyjä, niin ei täytynyt kehottaa kyllä mua rukoilemaan tuon henkilön puolesta, ihan, se tuli ihan sydämestään, koska tietää sen kivun ja jos joku tuossa vankilassa ei anneta mitään apua, niin se on todella kovaa kipua pahimmillaan. Ja kaikessa näissä muistetaan rukouksi näitä terveysongelmista kärsiviä vainottuja kristittyjä, nämä on todella rajuja nämä tilanteet ja Rukouksessa Jumala voi antaa meille voittoja ja myöskin Herra voi parantaa ihmeellisellä tavalla näitä sairastavia ihmisiä. Seuraavaksi Keniasta. Keniassa asuvana somali kristittynä pastori Ethan tietää, että hänen täytyy jatkuvasti tarkkailla vaaran merkkejä. Luopuessaan islamista Ethanin vaimon perhe torjui hänet, eikä Ethan enää saanut nähdä vaimoaan eikä lapsiaan. Tuosta on kulunut jo vuosia, mutta vieläkään hän ei saa tavata lapsiaan. Et hän muutti toisaalle turvallisuussyistä ja etsiäkseen töitä. Siellä hän kasvoi uskossaan marttyyrien äänen yhteistyökumppanin avulla. Lopulta hän alkoi johtaa omaa seurakuntaansa. Hän meni myös uudelleen naimisiin Ruutin kanssa ja heillä on nyt kaksi pientä lasta. Elämä on silti jatkuvaa muuttamista. Toisinaan Ruut herää keskellä yötä katselemaan ulos ikkunasta. Esimerkiksi äskettäin hän huomasi, että häntä seurattiin kotiin. Ethan tiesi siitä, että perheen oli taas aika muuttaa välttyäkseen ääri muslimien hyökkäykseltä. Nyt hänen kotonaan kokoontuu viikoittain noin kymmenhenkinen seurakunta. Siellä he tutkivat raamattua, jakavat ehtoollista ja ylistävät Jumalaa yhdessä. Hän myös matkustaa lähiseudun kyliin opettamaan uusia uskovia. Et hän on varautunut pitkäkestoisiin vaikeuksiin, hän tietää, että perheellä on edessä monia vaaran paikkoja. Toisinaan hänen lapsiaan on nimitelty koulussa, koska hänen vanhempansa eivät enää seuraa islamia. Ruut on toisinaan ahdistunut ja sanoo toivovansa voivansa muuttaa toiseen maahan välttyäkseen jatkuvalta vainonuhalta. Heidän pieni seurakuntansa kasvaa kuitenkin jatkuvasti. Ja Jumalan armosta, Ethanilla on nyt pieni yritys, joka turvaa heidän elantonsa ja palvelutyönsä. Eli tämä, tämä vaino on, on kovaa, ja Keniassakin on hyvä ottaa huomioon, että vaikka Keniassa varsinaisesti ei ole mitään poliittisista tai uskonnollisista tai etnisistä syistä olevaa vainoa niin kuin tietyllä tavalla laajamittaisesti, niin siellä on niin isoja somaliyhteisöjä paikotellen, koska somalia on siinä vieressä, että tämä poikii sellaisia isoja somaliyhteisöjä, joissa esimerkiksi islamista luopuminen on todella vakava asia, ja siellä se vaino sitten on todellisuutta, joten Tämä on hyvä selventää liittyen, että miksi Keniasta tämmöisiä vainouutisia saatte aina aika ajoin kuulla sitten marttyyrienäinen työn ä, puitteissa. Kidutettu Kristuksen tähden elokuva pysäytti. Joitakin aikoja sitten katsoin ensimmäisen kerran Sabina ja Richard Wulmbrandtista kertovan elokuvan Kidutettu Kristuksen tähden. He olivat messiaanisia romanian juutalaisia, joille Jumala oli antanut erityisen rohkeuden julistaa evankeliumia. Hiljattain toisen maailmansodan tapahtumat olivat päättyneet, mutta heidän holokaustinsa oli vielä edessä. Katsellessaan evalokuvaa ymmärsin jotain siitä sydämen palosta ja antaumuksesta julistaa evankelimia kaikesta kokemastaan huolimatta. Se myös kantoi hedelmää. Heidän vankkumaton periksi antamattomuutensa ja rohkeutensa eivät saaneet heitä missään vaiheessa luopumaan siitä kutsusta, jonka Jumala oli heille antanut. Evankelimin julistuksesta Pahoinpidellyt, kidutukset ää, ja sairaudet olivat joka päiväistä kokemusta. Itse asiassa elokuva pysäytti ja kosketti itseäni todella paljon. Aloin lukea enemmän kirjoja uskonsa tähden vainotuista kristityistä. Jälleen kerran luovutin oman elämäni ja kutsuni hänelle, joka johdattaa parhaiten elämäämme. Marttyyrien veri puhuu vielä tänäänkin. Nyt jos koskaan on aika tehdä työtä uskonsa tähden vainottujen parissa. Marttyyrien ääni kuuluu ja vaikuttaa vielä heidän kuoltuaankin. Jokaisesta Kristukselle voitetusta sielusta tulee tehdä sielujen voittajia hinnasta huolimatta, sanoi Richard Wurmbrandt. Lämpimästi suosittelen tämän elokuvan katsomista. Voit sen tilata seurakuntaasi tai rukousryhmäsi. Mari Marttyyrien äänestä. Eli tämä on meidän uuden työntekijämme Mari Palomäen kokemus tästä varttivahinatuille äh, vaan tästä kidutettu Kristuksen tähden elokuvasta. Joka, joka, on todella siis puhutteleva elokuva, tämän uutisen, jonka sä voit käydä lukee Marttyyrien Aani.fi-sivustolta, niin täältä alhaalta sä löydät myös nämä kirjoitettu Kristuksen tähden elokuvana trailerit, josta näet hieman esimakua sitten tuosta <coughs> elokuvasta. Joka tapauksessa suosittelemme tuon elokuvan ihan katsomaan kokonaisuudessaan ja voit todellakin ottaa yhteyttä Marttyyrien ääneen, että se esitettäisiin sun seurakunnassa tai kristillisessä yhteydessä tai rukouspiirissä, jota, jossa saatat olla sitten mukana. Täällä on vielä uutista Kiinasta, huume riippuvaisesta pysäyttämättömäksi evankelistaksi. Kiinalainen Chen Wengshen tunnetaan myös nimellä evankelimin soturi eikä suotta. Jeesuksen astuminen hänen elämänsä vapautti hänet vuosia kestäneestä huume-riippuvuudesta, eikä mikään nyt voi estää Cheniä kertomasta ilosanomaa kaikki kaikkivaltiasta vapahtajasta muillekin. Evankeliumi vapautti minut huumeista, Chen sanoo. Koska Chen asuu Kiinassa, tämä on tietysti johtanut hänet usein ongelmiin virkavallan kanssa. Se ei ole Chenille uutta, hän oli elänyt elämästään yli kymmenen vuotta mafiapomona ja huume riippuvaisena, mikä oli vienyt Chenin useita kertoja vankilaan ja pidätetyksi. Toisinaan Chen evankelioi yksin, joskus hänellä on seuranaan muita uskovia tai äitinsä. Aktiivisesti katuevankeliointia suorittava Chen on tänä vuonna joutunut pidätetyksi jo neljä kertaa, ja hän on tälläkin hetkellä pidätettynä. Hunanin provinssin Hangyangin kaupungissa asuva Chen ja kahdeksan muuta hänen kanssaan evankelioimassa ollutta kristittyä pidätettiin 20. päivä toukokuuta. 15 päivää on lain mukaan pisin aika, jonka, henkilö voi, jonka aikana henkilö voidaan pitää pidätettynä, joten yleensä sen verran Chen onkin pidätettynä, kuten nytkin. Muut hänen kanssaan pidätetyt pysyvät pidätettyinä 10-12 päivää. Pidätyspäivänään hän ehti julkaista viestin kiinalaisessa sosiaalisessa mediassa WeChatissa eh, omalla kanavallaan sanoen, hallelujaa, kiitos Jumala armustasi. Vuoden ensimmäinen pidätys tapahtui heti uuden vuoden päivänä ja kesti kymmenen päivää. Vapauduttuaan Chen lähti Oiti samana päivänä jatkamaan katuevankeliointia, tällä kertaa 84-vuotiaan äitinsä kanssa. Pitkään he eivät ehtineet evankelioida, kun poliisit ottivat heidät kiinni ja kuljettivat poliisiasemalle. Chenin äiti vapautettiin myöhemmin samana päivänä, mutta Chenillä oli edessään 15 päivän pidätys. Lukuisien pidätystensä vuoksi poliisiasemien henkilökunta on käynyt Chenille tutuksi ja suurin osa poliiseista tunteekin hänet etunimeltä. Aina pidätetyksi jouduttuaan Chen hymyilee heille ja sanoo, Jeesus rakastaa sinua, Jumala siunatkoon sinua, tulen mukaan, mukananne. Kun hänet lopulta vapautetaan, hän aina kiittää poliiseja ja siunaa heitä. Poliisit ovat toistuvasti varoitelleet Cheniä evankelioimasta, mutta heidän keinonsa ovat vähissä, sillä he tietävät, että Chen ei pelkää pidätystä eikä vankeutta. Kun Chen tammikuun lopulla vapautui vuoden toisesta pidätyksestänsä, joukko viranomaisia tuli hänen kotiinsa kaksi päivää myöhemmin. He edustivat kaupungin suunnitteluvirastoa, kunnan virastoa, yleisen turvallisuuden osastoa, kansallisen turvallisuuden virastoa sekä uskonnollisia asioita hallinnoimaa virastoa puolilleen kestäneen vierailunsa, aikana he yrittivät suostutella Chenin lopettamaan katuevankelioinnin. Chen käytti tilaisuuden hyväkseen ja evankelioi näitäkin viranomaisia. Yksi vierailun yksityiskohtia ylöskirjannut viranomainen jopa ryhtyi yllättäen ja hyvin kohteliaasti esittämään Chenille kysymyksiä raamattua koskien. Chenille vankilassa vietetty aika on todellista vapautta, sillä siellä hän voi täysin avoimesti julistaa vapautta Kristuksessa synnin kahleissa oleville. Olen päättänyt julistaa evankeliumia vankilassakin, Chen sanoo. Eli on kyllä semmoista tykitystä ja tulitusta tämmöinen, tämmöinen kaveri. Voi huhu oksat pois ja palaa latvaa. On, on kyllä semmoista meininkiä ja menoa, että, että tossa niin itsekin oikein syttyy, että, että kaveri tuommoisessa Kiinan valtiossa, jossa todellakin kristittyjä vainotaan rajusti, niin hän menee kadulle, kulkaa evankelioimaan, ja, ja tota, mua, mua toi syvästi, että, että, hän on niin syvältä pelastunut varmasti, että, että, ja ymmärtää sen synnin todellisuuden, mitä se on ollut, että, että ei ole niin kuin, tavallaan enää mitään väliä sillä, että mitä viranomaiset on hänestä mieltä, ja myöskin toisiuna, että hän menee 84-vuotiaan äitinsä kanssa katuevankelioimaan me ei, Suomessa meinata löytää mitenkään itseämme tuonne katuevankeliointiin tai oikein mihinkään muuhunkaan evankeliointiin. Ainakin itse huomaa sen, että, että siinä on aina kova kynnys. Tuommoinen kaveri ottaa kuule 24-vuotiaan oman äitinsäkkiä, niin mennään sitten kadulle evankeliumaan. Että on tossa jotain, jotain sellaista menoa ja meininkiä, mitä me kaivataan myöskin. Viimeinen uutinen on Intiasta. Kristitty lääkäri erotettu toimestaan, koska rukoili koronaviruspotilaiden puolesta. Tämä on nyt hyvin mielenkiintoinen uutinen, koska jos tämä sama tapahtuisi Suomessa, niin ää, en tiedä millaiset seuraamukset siitä tulisi. Siitä syystä, että te ymmärrätte, että tietyllä tavalla lääkärivirassa toimivilta henkilöiltä odotetaan tiettyä käytöstä, mutta sitten taas toisaalta tässä ei ole tapahtunut mitään rikosta tämän henkilön kohdalla. Saatte itse sitten miettiä tätä uutista, on tämmöisiäkin hyvä ottaa tähän poiminnaksi aina välillä mukaan. Kristitty lääkäri Intiassa on erotettu tehtävistään koronaviruspotilaiden parissa, koska hänen väitetään harjoittaneen potilaiden pakkokäännytystä. Tohtori Sandhya Tiwaria, joka toimi Madhya Pradesin osavaltion Kill Corona-ohjelmassa, on tehty rikosilmoitus, koska hän oli rukoillut viruksen saaneiden potilaiden puolesta parantumista. Paikallinen henkilö oli loukkaantunut tohtori Tiwarin toimista ja oli tehnyt asiantiimolta rikosilmoituksen, jonka johdosta poliisin viranomaiset tulivat ja takavarikoivat tohtori Tiwarin puhelimen ja kristilliset pamfletit, joita hänellä oli. Pian mediaan levisi video, jossa tohtori Tiwari puolusti toimiaan sanoen, ''Mitä väärää siinä on, että kerron Jumalan parantavan ihmisiä? En ole kehoittanut ketään kääntymään tai rukoilemaan Jeesusta.'' Olen vain kristitty ja kerron ihmisille Jeesuksesta, joka parantaa. Paikallinen kristillinen, itse asiassa toi muuten pitää sanoa tarkemmin, hän ei sanonut, että Jeesuksesta, joka parantaa, vaan kerron ihmisille, että Jeesus parantaa. Tämä oli tämä ja tarkka lainaus. Paikallinen kristillinen lähde kommentoi tai antoi kommentin ICC anonyymisti ja sanoi, tämä on osavaltiomme uskonnon vapauden tilanne. Meitä voidaan helposti syyttää pakkokäännyttämisestä. Nykyinen hallintokoneisto käyttää näissä tilanteissa hyödyksi omaa agendaansa, jossa vähemmistöt joutuvat helposti syytetyiksi. Jos lääkintäalan ammattilaisella on tällainen tilanne edessään, kuinka paljon huonommin asiat ovat tavallisella kristityllä? Käännyttämisen estäviä lakeja hyväksi käytetään laajasti Intiassa hindunationalistien toimesta, kun he häiriköivät uskonnollisia vähemmistöjä. Hyökkäyksen kristittyjä kohtaan oikeutetaan usein väärillä syytteillä pakko käännyttämisestä. Madhya Pradeshin osavaltion uuden käännyttämisen kieltävän lain voimaan astumisen jälkeen uskonnollisista vaikuttimista tapahtuneet hyökkäykset ovat olleet voimakkaassa nousussa tuossa osavaltiossa. Eli tämä on sitä Intian todellisuutta, jota me halutaan koko ajan uutisoida ja pitää esillä, jotta me saadaan rukoilla Jeesuksen nimessä Jumalan apua noille vainotuille uskoville Intiassa eri yhteiskuntaluokissa ja tilanteissa. Tämä on vakava tämä Intian tilanne, niin kuin me hyvin tiedetään, mutta meidän tehtävää ei ole masentua tästä, vaan meidän tehtävä on syttyä aina vaan uudestaan ja uudestaan rukoilemaan. Tässä teille kaikille tämän viikon jakson kuuntelijoille monenmoista uutisointia sekä samalla myös rukousaihetta, että Herra voi ilmestyä näissä tilanteissa pyydän, että muistetaan tuota pastori Yang ja erityisesti Kiinassa rukouksin, joka kärsii terveysongelmista. Myöskin tuota evankelista Chenia on hyvä muistaa rukouksin, että Herra voisi käyttää häntä, antaa hänelle rohkeutta ja hedelmää siihen työhön, jota hän tekee. Tässä monenmoista todellakin rukousaihetta sitten sulle ja vie ihmeessä ihan seurakuntaan asti näitä rukousaiheita, että saadaan yhdestä suusta kantaa Herralle nämä aiheet. Nyt me mennään seuraavaan segmenttiin, jossa me mennään kurkkaamaan kristittyjen vainojen historiaan. Viimeksi me puhuttiin kuukausi sitten John Fox nimisestä henkilöstä, joka on kirjoittanut tämän kuuluisan kirjan marttyyrien historia josta on tehty uusinta painos tarkemmalla historiallisella tarkkuudella nimellä Voices of the Martyrs, eli Marttyyrien äänet. Ja tämä on se kirja ja teos, josta tänäänkin me taas otetaan seuraava pala Marttyyrien historiaa tapetille ja syvennetään siihen. Nyt mennään seuraavaan segmenttiin. <totipäätä> mukaan auttamaan Nigerian vainottuja kristittyjä. Autamme kristittyjä leskiä ja orpoja uuden elämän alkuun tuoden heille aineellista apua ja Jumalan sanaa. Sinäkin voit auttaa. Lisätietoja saat aiheesta www.marttyyrienaani.fi Vainojen historia-segmentti on tuonut meidät Niinkin pitkälle, että me tällä kertaa otetaan pala historiaa apostoli ja opetuslapsi tuomaan elämästä, joka on tosi tietysti raamatussa esiintynyt apostoli ja opetuslapsi, jonka kommentteja meillä on siellä luettavissa erityisesti Johanneksen evankelimissa. Mutta jostain myös paljon historian tietoa, jopa niin paljon, että Intiassa on iso kristittyjen ryhmä tänäkin päivänä, jotka väittää, että heidän uskonsa polveutuu suoraan apostoli Tuomalta. Ja, ja tämä Tuomaan palvelutyö Jeesuksen kuoleman ylösnousemuksen ja helluntain jälkeen suuntautuu oletetusti itäänpäin, josta on paljon historiallisia väitteitä siitä, että todellakin Tuomas vaikutti täällä. Ja tämä on mielenkiintoinen tämä Tuomaan elämän kerta, jota me käydään tässä läpi, tietysti marttyyrien näkökulmasta, eli siitä näkökulmasta, että Tuomaskin lopulta antoi henkensä Kristuksen evankelimin tähden ja koki marttyyri kuoleman. Ja tämähän on tämä meidän vainojen historia sarjan idea, missä me käydään läpi näitä ihmisiä, jotka on antanut henkensä Kristuksen tähden, että me nähdään, kuinka sitä on aina tapahtunut. Tietyllä tavalla se on ikävä kyllä normaalia kristillisyyttä, että ihmisiä kuolee Jeesuksen nimen tähden, ja tämä on se meidän Segmentimme perimmäinen tarkoitus. Pietarin ja Paavalin jälkeen eniten tietoa muista apostoleista löytyy apostoli Tuomaasta. Lähes kaikki materiaali on peräisin kirkkoisilta ja traditioista. Opetuslapseksi, joka tunnettiin epäilijänä, Tuomas jätti jälkeensä monia alueita, jossa heidän uskonsa kantaisäksi, mainita, jossa heidän uskonsa kantaisäksi mainitaan juuri tämä Tuomas. Johanneksen evankelimi luo meille silmäyksen Tuomaaseen, mutta vain Jeesuksen elämän loppuhetkiltä. Ilmeisesti Tuomaan todellinen luonne tulee esille vasta kasvavan painostuksen alla, jota opetuslapset saivat Jeesuksen seurassa kokea. Tietäen vaaran, joka Jeesusta odotti Jerusalemissa, Tuomas sanoo muille opetuslapsille, että menkäämme hänen mukanaan kuollaksemme hänen kanssaan. Jeesuksen usein puhuessaan kuolemastaan tämä vaivasi muita opetuslapsia, mutta ei Tuomasta. Seuraava väläys Tuomaksesta löytyy viimeisen ehtoollisen yhteydessä, jossa hän kuulee sanat Jeesuksen isän talosta, jossa on paljon huoneita. Tuomas tuo julki epäilyksensä ja hämmennyksensä, kun hän kysyy, että Herra, emme me tiedä, minne sinä olet menossa, kuinka sitten voisimme tietää tien? Voimme olla tästä tuomaan luonteen piirteestä myöskin kiitollisia, koska se toi ilmi ihanan Jeesuksen puhuman asian. Jeesus vastasi tuomaan kysymykseen, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isäntykö muutoin kuin minun kauttani. Kolmas tuomaan tähdittämä hetki tapahtuu ylösnousumuksen jälkeisen sunnuntain aamuna, jossa Jeesus ilmestyy muille opetuslapsille niin, että Tuomas itse ei ole vielä paikalla. Emme tiedä, olikohan Tuomas jo aikaisemmin reagoinut uutisiin ylösnousemuksesta toisella tavalla kuin muusopetuslapset. Hän sai kuitenkin kuulla Jeesuksen ilmestymisestä, johon hän itse vastasi, jos en näe hänen käsiään ja saa pistää sormeani hänen käsiänsä naulan jälkiin, niin en usko. Viikko tuosta haasteesta hän sai vastauksen. Jeesus ilmestyi uudelleen seuraajilleen ja Tuomaksen epäilykset hälvenivätkin tuossa hetkessä, kun hän tunnustaa minun herrani ja minun Jumalani. Jeesus kertoi samassa yhteydessä tärkeän asian ja opetuksen uskosta. Tuomas, sinä uskot, koska näet, mutta autot ovat ne, jotka eivät näe ja silti uskovat. Jeesuksen tuomaansa synnyttämä palo ajoi hänet kertomaan tuhansille tästä siunatusta Jeesuksesta, jota monilla ei ollut mahdollista nähdä samalla tavalla kuin hänellä oli. Meille on säilynyt monia traditioita hänen matkoistaan, jotka suuntautuvat kauas Rooman rajojen ulkopuolelle. Pitkään monien kuninkaiden ja paikkojen väitteet tuomaan paikalla olosta vahvistuivat pikkuhiljaa historioitsijoille, kun itsenäiset historialliset ja arkeologiset todisteet vahvistivat kyseisiä tapahtumia. Jeesuksen sanat mennä maailman ääriin herättivät vastakaikua tuomassa, joka halusi lähteä tavoittamaan suuria ja ke kehittyneitä sivilisaatioita idässä. Hänen käyttämänsä kulkuyhteydet ja tieto olivat tunnettuja ja säilyneet käytössä tuhansia vuosia ja säilyvät vielä, säilyvät vielä käytössä kauan tuomaan jälkeenkin. Portugalilaiset merimiehet esimerkiksi 1500-luvulla raportoivat todisteita tuomaan palvelutyöstä noiden reittien varrelta. Mukaan lukeutuu myös suuri kristillinen ryhmä idässä, joka kutsuu itseään nimellä Pyhän Tuomaan kristityt. Tuomas on monella tavalla liitetty Intiaan, joka todistaa sen puolesta, että hän todennäköisesti suoritti palvelutyönsä juuri siellä. On olemassa monia tarinoita Tuomaan marttyyri kuolemasta, mutta ne kaikki jakavat saman yksityiskohdan siitä, että hän joutui paikallisten hindupappien vainoamaksi, koska nämä olivat kateellisia hänen menestyksestään, mutta eivät itse kuitenkaan halunneet ottaa vastaan Tuomaan sanomaa. Tämä johti lopulta Tuomaan kuolemaan. Hänen hautapaikkaansa voi edelleenkin mennä vierailemaan Meliaporeen, Intiaan. Eli tämä on apostoli Tuomaasta pieni historian katsaus kirjasta Voices of the Martyrs, eli Marttyyrien äänet, ja tuo englanninkielinen Marttyyrien ääni USA kustantama kirja, erittäin mielenkiintoinen kirja, jota käytetään todellakin lähdeteoksena tässä vainojen historia-segmentissä. Apostoli Tuomaastahan niin tietyllä tavalla voidaan sanoa, että mikä se siunaava tekijä hänen elämässään mun mielestä ainakin on, niin on se, että Tuomas ei ollut luonteeltaan mikään, ää, mer sanotaan sellainen niin kuin tietyllä tavalla, valmiiksi pakattu kristitty, joka rohkeasti todistaa Jeesuksesta ja on täynnä uskoa ja menee eteenpäin. Hän kävi voimakkaiden epäilysten kautta tien siihen, kun hän sai kohdata Jeesuksen, että hän itse tunnustaa minun Herran ja minun Jumalani, joka on muuten mielenkiintoinen raamatun paikka teologisestikin siinä, että siinä tuoma sanoo Jeesusta suoraan H. Theos-sanalla alkukielessä. H. Theos, jota käytettiin vain ja ainoastaan Jumalasta juutalaisessa kielenkäytössä. Tosin tämä on kreikan kieltä tämä H. Theos, mutta se viittaa siihen aramean kielen ja hebrean kielen sanaan, jota käytettiin Jumalasta, Isästä Jumalasta nimenomaan. Ja nyt Jeesuksesta Tuomas käyttää tätä samaa termiä. Tuomas toisin sanoen sanoi, että Jeesus, sä oot Herra, Kyrios, mutta sä oot myös Jumala. Sä oot Jumala, ja tässä on iso tämmöinen raamatun paikka, joka liittyy tähän kolminaisuuskeskusteluun, jossa hyvin selvästi näkyy opetuslasten usko Jeesuksen Kristuksen jumaluuteen, että hän todella oli Jumala. Mutta Tuomas on henkilö, jota Jumala on käyttänyt väkevästi, ja kuitenkin hän on usein se, jota me kutsumme epäileväksi Tuomakseksi. Hän varmasti oli epäilevä, ehkä hän oli luonteeltaankin tämän tyyppinen, me ei tiedetä, mutta se ei estänyt Jumalaa käyttämästä tätä Tuomasta, vaikka millaisissa olosuhteissa evankelmin julistamisessa ja hän todellakin menestyksekkäästi sai tehdä sitä, ja hänen epäilyksensä oli aika hyvin hälventynyt, koska hän oli valmis lopulta kuolemaan Jeesuksen tähden. Joten tässä on meille ihana todistus siitä, miten epäilyksistä huolimatta Jumala käyttää ja vie omiansa eteenpäin. Mennään kurkkaamaan tuleviin Marttyyrien äänen tilaisuuksiin. Tule mukaan Marttyyrien toimintaan. Tilaa ilmainen lehtemme numerosta 040 55 22 309 tai sähköpostitse osoitteesta info at vomfinland.fi. Voit osallistua vainotun seurakunnan tukemiseen rukouksen kautta, tukemalla projekteja taloudellisesti, kirjoittamalla uskonsa tähden vangituille ja osallistumalla vetoomustoimintaan. On aika katsastaa nämä marttyyrien äänen tulevat tilanteet, ohjelmat ja ihan tältä kalenterista, mitä tulevaisuus pitää sitten sisällään. Todellakin me ollaan nyt päästy tänne kesäkuun puolelle ja kesäkuun neljäs päivähän on tänään kysymyksessä. Ja tänään tulee marttyyrien äänen suosittu TV-ohjelma TV7-kanavalta, jossa on tämmöinen otsikko Etiooppian ihmeissä. Siellä on keskustelemassa toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen ja päätoimittaja Ilpo Jokimäki. Tämä Marttyyrien TV-ohjelma tulee siis tänään, 4.6.15 yli 9 illalla TV7-kanavalla. Tämä on puolen tunnin ohjelma, todella mielenkiintoinen ohjelma, ää, varmasti onkin tulossa. Ainoa miinus tässä Japanissa asumisessa on nimenomaan tämä, että ei pääse ei pääse samalla tavalla tuota ohjelmaa TV-stä kattelemaan oikeaan tv aikaan vaan, vaan ne jää sitten jotain toista väylää kautta katsottaviksi. Joka tapauksessa sulla on, ketä kuuntelet tätä podcastia, mahdollisuus katsoa tuota TV-ohjelmaa, joten tänään 15.9. voit laittaa sitten TV7-kanavan päälle. Huomenna on viides päivä kuudetta, viides päivä kesäkuuta, ja huomenna kello 15.00 tulee Marttyyrien äänen radio-ohjelma Radio Dein radio taajuuksilta. Jeesus Kristus auttaa vainottuja kristittyjä. Tämä on meidän uusi opetussarja apostolien teoista, jossa me käydään läpi apostolien tekoja ja kristittyjen vainoja, jotka näkyy siellä. Olet todellakin tervetullut huomenna katselemaan, paremminkin sanottuna kuuntelemaan tätä tuota radio-ohjelmaa kolmelta radiodeintaajuuksilta. Ja sitten me pompataan vielä viimeiseen tilaisuuteen, joka on ensi viikon tiistaina 8. päivä kesäkuuta. Ensi viikon tiistaina 8. päivä kesäkuuta kello 18.15 tulee Marttyyrien matkassa radio-ohjelma taajuuksilta. Ja tässä on otsikko Korkea-arvoisen Bramiinin kääntymys. Kristinuskoon kääntyneet hindut kohtavat usein vainua, pahimpia seurauksia, mutta silti hinduja tulee uskoon. Usein kristityyksi kääntyneen hindun on paettava kotiseudultaan, ja sitten tässä kerrotaan eräästä veljestä, joka kuuluu korkeimpaan hindukastin eli bramiineihin, ja kuitenkin tulee uskoon, lähtee palvelemaan Kristusta ja kohtaa myöskin vainoa. Joten tämä radio-ohjelma kannattaa kuunnella ensi tiistaina 8. päivä 15 yli kuudelta illalla tämmöisiä toimituksia tähän loppuun tulevien tilaisuuksien tiimoilta. Voit ottaa yhteyttä meidän toimistoon Marttyyrien ääni sivun kautta www.marttyyrienaani.fi. Sieltä voit sähköpostitse lähestyä, sieltä voit puhelimitse lähestyä. Mielellään otetaan vastaan palautetta, rohkaisua, kommentteja. Siellä on myöskin meidän nettikirjakauppa siellä marttyyrienaani.fi-sivustolta, josta voit käydä tilamassa erittäin hyviä kirjoja vainotun seurakunnan tilanteista. Puhuen ja kaikki tuotto tietenkin näistä kirjoista menee vainotun seurakunnan auttamiseksi, joten teet siinäkin hyvin, että saa ainoastaan hyvää kirjaa, vaan tulet tukeneeksi vainottuja kristittyjä sitäkin kautta. Sieltä voi tehdä meidän lehtitilauksen myöskin. Me ilmaiseksi annetaan sun tilata lehti Marttyyrianäinen lehti, jossa puhutaan vainotuista kristityistä. Ehdottomasti kannattaa tilata tuo lehti. Tilaa vaikka ystävällesi, sukulaisellesi, jos olet ensin vaan kysynyt lupaa, koska tämä on semmoinen lehti, joka kannattaa kyllä saada kotitalouksiin. Tämmöisiä lyhkäisiä kehotuksen sanoja ja ajatuksia tämän kertaisen se ääni podcast jakson loppuun. Kiva, kun olet ollut kyydissä tässä jaksossa. Olkoon tämän jakson sisältö sulle siunauksena. Ja ensi viikon perjantaina sitten taas uutta jaksoa koitamme saada uunista ulos tämän podcastimme tiimoilta. Toivotan tässä kohtaan sulle runsasta Jumalan siunausta. marttyyrien äänen toiminnasta omassa seurakunnassasi ja kutsu työntekijämme puhumaan seurakuntaasi tai rukouspiiriin. Ota yhteyttä numeroon 040 55 22 309 tai sähköpostitse info at bomfinland.fi.